lähtökohta, mistä me tätä aihetta lähdetään tutkimaan, niin yhdistelee ikään kuin tämmöistä akateemista ajattelua, mutta sitten myös nimenomaan tätä elämyksellistä ja kokemuksellista puolta ja sitten ihan tätä meidän omaa havaintoa. Mä jollain lailla itse ajattelen, että jos halutaan tutustua johonkin ympäristöön ja sen ongelmiin, niin sitä on hyvä lähestyä niin kuin hyvin henkilökohtaiselta tasolta ja henkilökohtaisten kokemusten kautta, ja sen takia myös tämä alus on toiminut niin kuin erinomaisena tutkimusvälineenä, ettei eristä tavallaan sitä aihetta hirveän etäälle itsestään. Ja totta kai se on niin kuin tämmöisen tieteellisen objektiivisuuden niin kuin yksi lähtökohta toimia nimenomaan, että katsotaan yläpuolelta tai jostain ulkopuolelta asioita, mutta meidän lähtökohta on nimenomaan se, että me pyritään niin kuin sieltä sisältäpäin tarkkailemaan. Useammaltakin taholta on tullut semmoisia ajatuksia, että tämä tämmöinen talouskasvuun perustuva kapitalistinen järjestelmä on yksiselitteisesti meidän ympäristöongelmien suuri aiheuttaja. Että meidän yhteiskunta kuluttaa sumeilematta resursseja ajattelematta hyvin pitkälle sitä, että minkälaisia seurauksia sillä on. Ja tämä järjestelmä on täysin kestämätön niin kuin ympäristön näkökulmasta, missä me tällä hetkellä eletään. Että oikeastaan tässä meidän länsimaalaisen kulttuurin piirissä ei ole olemassa minkäänlaista näyttöä semmoista kestävästä elämäntavasta, vaikka vuosi toisensa jälkeen väitetään, että kyllä teknologia niin kuin nämä asiat ratkaisee ja että kyllä kun tässä vielä tutkitaan ja kehitellään lisää, niin kyllä tästä vielä jotain tulee, mutta siitä ei ole minkäänlaista näyttöä, että niin kuin millään saralla meidän eurooppalainen hieno länsimaalainen kulttuuri tai amerikkalainen ihan vastaavasti niin pystyisi elämään mitenkään kestävästi tällä. Että se, että meillä on edelleen niin kuin olemassa luontoa, niin se vaan johtuu siitä, että me ei ole ehditty pitempään rellestämään tämmöisellä volyymilla tällä planeetalla kuin mitä me tehdään nyt. Että kyllä se aika ilmiselvä on käynyt ihan mistä tahansa näkökulmasta me ollaan lähestytty tätä asiaa, niin me ollaan tavallaan törmätty tähän samaan aiheeseen. Mun mielestä näitä asioita on hyvä tuoda julkiseen keskusteluun nimenomaan hyvin suorapuheisesti sillä lailla, että välillä keskusteltaisiin nimenomaan niistä varsinaisista syistä sen sijaan, että puhutaan mistään niin kuin yksittäistä näkyvistä ongelmista, kuin vaikka sinilevästä, koska se sinilevä on vain yksi merkki suuremmasta kokonaisuudesta. Ja ne on aika isoja ne kokonaisuudet, aika keskeisiä osia tässä meidän yhteiskunnassa ja meidän elämäntavasta, mistä ne ympäristöongelmat syntyy, että niitä olisi aiheellista mun mielestä nostaa esille. Eli tämän meidän projektin tarkoituksena on osaltaan herättää keskustelua ja osalta tiedottaa, mutta osalta myös kannustaa ihmisiä tämmöiseen niin kuin oman elämänsä haltuunottoon, joka kuitenkin on tämmöisessä ympäristöajattelussa ehkä yksi keskeinen rooli, ja ehkä myös sillä lailla herättää kritisoimaan sitä, että meitä tiedotusvälineissä niin kovasti kehotetaan säästämään energiaa ja kierrättämään ja tekemään tämmöisiä pieniä henkilökohtaisia valintoja niin kuin samaan aikaan, kun tämmöiset suuret niin kuin yhteiskunnalliset voimat vaan armottomasti jyllää ja mässäilee kaikilla materiaalilla ja syytää kaiken paskan ihan minne sattuu. Että siinä on kysymys niin kuin hurjasta vallankäytöstä ja tämmöisiä asioita me halutaan niin kuin tuoda tämän projektin kautta ilmi. Että meidän pitäisi vaatia muutoksia niin kuin nimenomaan sillä yhteiskunnallisella tasolla, että totta kai yksilövalinnat on tärkeitä myös, mutta jos me oikeasti halutaan, että asiat muuttuu, niin vaaditaan niin kuin aika suuria rakenteellisia yhteiskunnallisia muutoksia.